backstage-statistiikkaa. Muun TV-statistiikkaa. Muun backstage-statistiikkaa. Meidän statistiikkavideot on päässyt jo kulttimaineeseen, joten nyt kun meillä on etäilyt ja meillä on täällä Muun TV-toimisto ja täällä ainoat, joita me voidaan haastatella, on Muun TV-läisiä, niin haastatellaan Muun TV-läisiä, eli saatte insightia, minkälaisia ihmisiä täällä oikein häröilee. Eli kysymykset on tarkoitettu selvittämään sitä, että mitä Muun TV:llä työskentely oikein tekee ihmiselle näin niin kuin pitkällä aikavälillä. Kannattaako teidän edes laittaa sähköpostia osoitteeseen rekry@muuntv.fi? Ei. Sitten mennään. Joo. Ensimmäisenä siis. Minttu! Mitä ne oli? No niin. Montako vuotta olet tehnyt Muun TV:llä töitä? 10. 10? Herranjestas. Vähän yli ehkä. Montako kertaa olet halunnut lyödä jotakuta toista Muun TV:läistä? Monta. Osaatko arvioida määrää 10 vuoden ajalta yksittäisiä kertoja? Anna mulle ihan pienen hetki. Sanotaan vaikka 50. 10 vuoden aikana se ei ole kauhean paljon. 5 kertaa vuodessa. Se on 5 kertaa vuodessa niin. Vaan. Mä oon hyvin rauhallinen ja ymmärtäväinen ihminen. Montako kertaa viikossa runkkaat? Keskimääräisesti 1 tai 2. Toista. 1 tai 2. Toista. 11. Jääkö rahaa ennen seuraavaa palkkapäivää / tukipäivää? Ei, ennen kuin mä tapasin Arton. Niin, mutta siis Muun TV-hommista. Ei. Ei. Iso ei. Onko elämän kumppania? Doi. Onko? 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 Onko mä vielä sun elämän kumppani? Ei kun toi kamera. Töhö. Noniin, sitten. Käydään seuraavan kimppuun. Mä voin sillä välin kysellä sulta. Montako vuotta sä oot ollut Muun TV:llä? Okei. Kaksi vuotta. 2 vuotta? Joo. Hyvä. Ootko sä joskus halunnut lyödä jotakuta Muun TV:läistä? Kyllä. Pari kertaa. Kyllä, pari kertaa. Montako kertaa viikossa runkkaat? Vähemmän kuin mä haluaisin. Eiks Minttu anna sun masturboida? Jääkö sulle rahaa seuraavaan tukipäivään tai palkkapäivään asti? Jää. Mutta ei Muun TV-hommista. Ei todellakaan. En mä sano näistä penniäkään näistä hommista. Juuri näin. Onko elämänkumppania? Doi. Doi. On. Doi. Doi. Tietokone. Doi. Sehän se. Juho, montako vuotta olet ollut Muun TV:llä? Mä oon ollut 6 vuotta. 6 vuotta? Se ei oo kauheasti paljon enempää kuin mä. Montako kertaa oot halunnut lyödä jotakuta toista Muun TV-läistä? Venäs hetki. Otetaan semmonen kiva luku kuin 28. Aika vähän sekin. Siis Minttukin on vaan 5 kertaa vuodessa. Niin, ja hetken siis koko aikana vai? Niin. Ei tänään. Niin, joo. Ootas nyt, pitää mennä muistipalat siihen. Nyt se laskee ne kaikki kerrot. Samoin Minttukin teki silleen. 527. 527 kertaa. 527. Monta kertaa viikossa runkkaat? Venäs. Mä sanoisin, että mä valehtelen, että 4. Jääkö rahaa ennen seuraavaa palkka/tukipäivää? Muun TV-hommista. Ei jää. Ei jää. Ei. Ja onko elämän kumppania? Tää on sama kuin mikä aikaisemmistakin statistiikkavideoissa vasenta kättä ei lasketa. Eikä oikeeta myöskään. Jaloilla jos onnistut runkkaan, se lasketaan. Pitää olla elävä. Tarvitsen tietää siitä. Teknisesti. Vastaus on siis tietenkin ei. Älkää lähettäkö mulle mitään viestejä, mä en halua teitä. Nyt kuule sporttiset tutet, ottakaa yhteyttä. Kiitos, Aleksi. Hei, kuka puhuu? Me. Oh. Montako vuotta sä oot ollut Muun TV:llä hommissa? En tiedä, en vielä yhtäkään. Ei ole ehkä vuotta tullut täyteen, tai just on tullut. Yksi. Onko sun jossain kohtaa tehnyt, ja montako kertaa, mieli lyödä jotain toista Muun TV:llä? Itse asiassa ei ole kertaakaan. Mä pidän tästä liikaa. Sä et ole ollut täällä vielä tarpeeksi kauan, etkä ole tehnyt meille tarpeeksi sisältöä.
Montako kertaa viikossa sä runkkaat? Sanotaan, että kolmannen kohdalla lopetan laskemisen. Niin. Elikkä siinä joskus maanantai-aamupäivästä. Pretty much. Joo. Okei. Okay. Jääkö jäljellä rahaa niin kuin ennen seuraavaa tili/palkkapäivää? Onko tili nollilla siinä kohtaa, kun tulee seuraava rahe? No toivoisin, että mä eläisin niin villiä elämää, että ei, mutta kyllä sitä jää. Mä oon sen verran tylsä jätkä. Muun TV-hommistako? Voi että, ne kuluu päivässä. Saaks sä tästä jotain? Shhh, älä kerro. Mulle tuli muuten yksi lisää siihen, että onko mä koskaan halunnut lyödä jotakuta. Okei. Okay. No ei. Me ei vaan olla haastateltukaan vielä. Ei ookaan totta. Ei. Onko jonkunnäköistä elämän kumppania? Pitää olla elävä. Ei tällä hetkellä. Ei oo. Ei oo. Selvä, kiitos sulle. Mitä vittua? Hei! Montako vuotta sä oot ollut muuten vielä hommissa? 10. Te olette olleet yhtä kauan Mintun kanssa hommissa. Perustitteko te muun TVn keskenään? Kahdestaan? Tavallaan. Joo, okei. Okay. Monta kertaa sä oot halunnut lyödä jotakuta toista muun TV-läistä? 3. Joka kerta sua. Yes, merite. Toi menee seinälle. Monta kertaa viikossa runkkaat? 0,2. Siis niinku vähemmän kuin kerran kuussa. 0,25. Okei, 0,25. Kerran kuussa. Jääkö rahaa ennen seuraavaa palkka/tukipäivää? Jää. Jää. Vähän piti miettiä. Niin, muun TV-hommista. Ei. Ei. onko elämän kumppania? On. Pitää olla elävä. Kyllä. Hyvinkin. Ihminen. On. Oho. Ja lämmin vielä. Lämmin ihminen. Lämmin. Hengittävä. Mutta ei kuitenkaan ole kuumetta koko ajan. En osaa sanoa. Ei osaa sanoa. Laita no, ei osaa sanoa. Kiitos. Sitten mennään näiden ohi, jotka ei tee meille töitä, mutta sittenhän meiltä löytyy täältä myös. Sä et nähdä mun kuulia siirtymää. Sun täytyy... Täällä... Nyt joo. Joo. Joo, nyt. Oota, mä menen pois tieltä. Nyt me varovasti tosta. Näin. Hyvä, ei tullut kosketuksia näin, siihen. Sittenhän meillä on täällä tietysti vielä Arkis. Moi. Moi. Montako vuotta sä oot ollut muuten vielä hommissa? Varmaan 4. Montako kertaa sä oot halunnut lyödä jotakuta toista muun TV-läistä? Mä oon ollut niin harvo, että mä oon ehtinyt vielä haluta mitään oikeastaan. Montako kertaa viikossa runkkaat? 1 ja 10 välillä, hyvin pitkä. 5. Okay. Jääkö rahaa ennen seuraavaa palkkapäivää /tukipäivää muun TV-hommista? Yleensä mun pitää maksaa, että mä saan tehdä teille hommia, joten ei. Niin, eli ei. Paljon sä oot maksanut siitä, että sä sait tulla tänne tekemään meille kontenttia? Kunniallisuuteni. Kaiken. onko elämän kumppani? On. On. Onko se elävä? On. Onko se koira? Koirakin on. No niin, hyvä. Koira. Onko mä viimeinen? Mä oon viimeinen. No niin, sitten lupu vielä. Montako vuotta olet ollut muun TV:llä hommissa? 5 vissiin. Eikö se ollut? Joo. Montako kertaa olet halunnut lyödä jotakuta muun TV-läistä? Nyt tästä tulee varmaan iso luku. 1, mutta se on ollut niinku jatkuvaa. Se ei ole koskaan loppunut. Se on niinku vielä ongoing. Niin. Semmoinen. Se on, sä voit nyt laittaa sen superpositioon siihen. Montako kertaa viikossa runkkaat? No laita 2. Saat liioitella, laita 3. Riippuu siitä, että kuinka kauan te jaksatte istua siellä kellarissa. Jääkö rahaa ennen seuraavaa palkkakautta tukipäivää? Muun TV-hommista. Ei. No mistään hommista? Mistään hommista? Ei. Kumpikaan firma ei maksa? Ei. Löytyykö jonkunnäköistä elämänkumppania? Kyllä se siellä on. Ootko varma? Toistaiseksi. Ainakin elän tämmöisessä uskossa. Mitä veikkaat, kun mennään huomenna kotiin, niin onko se siellä vielä? Ei näiden, ei tällaisen kontentin jälkeen. Ehkä ei enää, kun tää video tulee ulos. Okei, tässä kohtaa se on vielä. Tässä kohtaa on. Seuraavaksihan tapahtuu seuraavaa, mitä tapahtuu aina statistiikka-videoissa. Eli meen tonne.
me Arto dem Excel guru Berol de Excel menee ja tekee näistä diagrammeja ja viivoja ja numeroita ja arvoja. Ja sen jälkeen me tarkastellaan näitä. Mä vihaan tätä kohtaa valmiiksi. Statistiikkaa! Statistiikkaa! Arto Berol Excel Karkulahti on excelöinyt Excelissä. Ja itse asiassa Open Officeissa, koska mä oon köyhä ja mulla ei ole Excelia. Ei kerrota sitä. Excelöinyt Open Officeissa. Excelöinnin Open Officeissa. Kyllä. ja lähes yhtä kauniita Exceleitä kuin tähänkin mennessä, anteeksi, Open Office Worksheet. Se on nyt Exceli. Se on helpompi sanoa. Niin. Taiteillut Exceleissä ja sen jälkeen taiteillut Premieressä ja saanut aikaiseksi meille taas mytyn viivoja ja kaavioita ja tolppia ja diagrammeja, joista selviää, minkälaista on olla muun TV:llä. Joo, tää oli nyt vähän erilainen, koska meitä täällä tosiaan ei ole ihan hirveästi, joten datan määrä oli 7 henkilöä. Joten otanta on aika pieni. Joo, otanta on aika pieni, mutta tässä nyt keskitytään siihen, että lähinnä, että niin kuin mitä muun TV tekee sulle. Kyllä. Joten se otannan niin kuin määrä ei ole niin tärkeä. Mutta kuitenkin 100% muun TV:n työntekijöistä täällä. Niin, kaikki kaksi. Niin, kaikki kaksi. Kyllä. No joo, mennään statistiikkaan. No niin, mitä meille on selvinnyt? Eli ihan ensimmäisenä siis katsottiin ihan vaan sitä, että kuinka monta vuotta on ihmiset ollut muun TV:llä töissä. Ja tässä on kaikki 7 ihmistä. Tässä on koko otanta. Tässä on koko otanta tosiaan. Elikkä siellä on 2 henkilöä, jotka on ollut 10 vuotta töissä. Vaikea arvata, ketkä ne on. Ja sit muut on ollut tommosta, no siellä on pari, jotka on ollut 6 tai 5 vuotta ja sitten on aika pieniä noja muut. Mikä meillä on? Onko sä keskiarvoa laskenut näistä? Itse asiassa en oo. Mä voin laskea sen nopeasti. Lasken nopeasti keskiarvoa. Okay. Nyt tehdään Exceliä. 5,43 vuotta on keskimääräisesti ollut muun TV:llä töissä. No ilmanko me ollaan tämmönen Boom TV. Joo. Hashtag Boom TV. Mutta sitten tämä, mitä nyt sitten nämä vuodet kaikki ovat tehneet ihmisille. Tämä on se, mikä mua kiinnostaa. Ensimmäisenä meillä on, mikäs meillä oli ensimmäisenä, mä en edes muista enää. Niin, kuinka usein olet halunnut lyödä jotakuta muun TV:llä? No niin, mitä meille on selvinnyt lyhyesti per vuosi? tästä selviää siis se, että tässä alla on meillä lyönnit. Ja se, että montako kertaa olet halunnut lyödä. Eli kuten hyvin selkeästi näemme, niin mitä vähemmän aikaa sä oot ollut töissä, niin sitä vähemmän aikaa paljon sä haluat lyödä ihmisiä. Mut sit kun sä meet tonne noin 7 vuoteen, niin siellä on sit useampi niin kun lyönti, eli mitä olisi halunnut tehdä. Tää korreloi siis suoraan siihen. Joo, tää on juuri niin kuin mä ajattelin, että tää on. Kyllä. Onko tota veikkauksia, että onko se tuottajaa kohtaan, onko se toista juontajaa kohtaan vai onko se haastateltavaa kohtaan? Vai kameramiestä kohtaan? Tää unohdit tämmösen. Joo, tai kameramiestä kohtaan. Onko veikkauksia? Mä veikkaan, mä chat. Me ei olla striimissä, me kuvataan niin video. Anteeksi, kommenttiosasta voi. Joo. Mä veikkaan tuottaja. Mulla on kans semmonen oletus, että saattais olla. Mä veikkaan, että siellä Juholla oli, Juho vastasi meille, että 527 lyötiä. Mä veikkaan, että niistä aika iso osa oli tuottaja. Se on mahdollista. Mm. Tosin siellä oli 3, jotka oli mulle. No niin olikin, joo. No, mutta se oli tuottajalta. Niin, se ei halunnut lyödä itteensä vielä. Mutta mä mietin tässä sitä, että niin kun tuossa niin 0-5, niin siellä on silleen niin aika vähän per vuosi. Mutta kun tuossa 6-10 ei ole niin yhtään. Joo, ei, siis se oli silleen ihan selkeästi, että se oli niin kun, näille, jotka oli ollut vähemmän hommissa, niin siellä oli niin kun, joko ei tai sitten niin ihan pari kertaa. Mutta sitten niin sit, niin se vaan eskaloituu siitä, niin jossain kohtaa se on niin kilahtaa vaan
kunnolla ja sitten niinku halutaan vaan lyödä koko ajan niin turpaa. Eli onko se, mä näkisin tän niin, että alkuun niinku ärsyttää joku asia, mut sit sä turrut siihen tossa niinku 6-10 vuotta. Ja sit sä kaikki ei, vaan niinku... Ei tai lyöntejä. Eiku niin, se oli lyöntiä. Niin, totta, se toi oli vuotta. Aivan jo sitten joo. Niin. Okei, okay, joo. Niin. Niin, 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 aivan. Niin. Se vaan niinku tossa, sit kun sulla tulee 5 vuotta täyteen, niin... Niin. Kyllä, aivan totta. Katoin väärin päin tätä sun diagrammia. Joo. Mua ei yllätä tää tulosumma. Okei, okay, sitten seuraavaksi. Montako kertaa viikossa runkkaa? Tää on mielenkiintoinen. Mitä kauemmin sä oot muun TV-llä, niin sitä vähemmän sä runkkaat. Joo. Ko? Joo, juurikin näin. Hmm. Johtuuko se siitä, että sun tarve laskee sen takia, että sä vaan rupeat saamaan niin helvetisti naista? Vai johtuuko se siitä, että sun vaan virilyys sulla, taso sulla vaan niinku... siis elämänhalu niinku häviää. Mäkin oletan, että se on toi jäljimmäinen vaihtoehto. Eli siis kaikkein pienimmät runkkarit on ne, jotka on ollut kaikkein eniten töissä. Kuten tuottaja. Niin. Tuottajan käsi ei ole heilunut paljon. Onkohan toi 10 vuotta semmoinen niinku paha raja, sit kun mennään sen ylitteen. Sulla on vielä aikaa siihen. Sä no, ehdit vielä lopettaa. No vähän kieltämättä. Tää oli oikeesti aika mielenkiintoinen fakta. Oli tämä, tai siis mä yllätyin tästä, mutta sit kun mä aloin niinku ajattelemaan tätä, niin sit niinku... Loogista. Kyllähän se ihan loogista on niinku, ei tää... Tää ei tee hyvää ihmiselle. Ei. Mutta sit tää, itse asiassa, tää menee hyvin samalla lailla tää statistiikka kuin aikaisemmatkin statistiikkavideot. Et siellä tulee niinku tällaisia tavallaan yllättäviä juttuja. Mut sit kun sitä mut ajattelee, sit, kun sitä miettii, niin sit se on ihan täysin loogista. Näin on. Kyllä. Sitten, seuraava. Miten muun TV:ltä saa rahaa? Loppuuko rahat ennen tilipäivää? Montako päivää joudut syömään pölyä? Kynnet loppuu siinä kuun puolen välin kohdalla. Niin. Joo, eli mitä vähemmän aikaa sä oot ollut muun TV:llä töissä, niin sitä paremmin sun rahat riittää. Kuinka yllättävää? Niin, no toisaalta niin. Joo. Sitten, niin, sulla on niinku ne säästöt vielä siellä taustalla. Niin, mutta mitä pidemmän niinku... sä teet, mitä pidemmän aikaa sä teet tätä hommaa, niin sitä enemmän sä joudut syytämään vaan omaa rahaa tähän, koska ei tästä makseta kellekään yhtään mitään. Omilla eväillä täälläkin. Mua edelleen kiinnostaa siis se, että kun aina huudetaan hirveästi siitä, että kun meillä on assy budjetti, mihin vittuun se menee? Tääkin halli me saadaan sillä, että me tehdään joku mainos tai joku semmonen juttu, mikä... Noihin valoihin. No niin. Niin. Ja tohon kasaan ediä. Paitsi et ei... Paitsi ei, kun se on pois. Me saatiin rahaa siitä, että me saatiin toi myytty tuota ediä. Se onkin on mahdollista. Okei, okay, eli siis siinä on meidän assubudjetti. Joo, nämä valot. Tää kannatti. Kyllä. Niin, osa näistä on minta. niin ei nää ole kaikki edes ostettuja. Niin. Joo, ei sinänsä yllätä tämäkään tulos. No ei kyllä. Mm. Ei. Sitten, viimeinen. Onko tää nyt se? Tämä on nyt sitten se, suuri että... Suuri kysymys. Saako muun TV:llä elämän kumppanin? Ja kyllä saa! Kyllä saa! Kyllä jumalauta saa! Näin se vaan on. Mitä pidempään oot töissä, niin sitä niin kun suuremmalla todennäköisyydellä sä löydät jonkun elämänkumppanin. Tosin mä en tiedä, onko täällä muun TV:llä tähän yhtään mitään tekemistä. Koska jos sä oot ollut, pitkään töissä täällä, niin sä et oo ihan Jonne. Niin, sä oot semmonen vanha jo. Niin, sä oot ehkä löytänyt jonkun jo. Minttu on mature. Nyt! Saatana.
Mut mä en usko sitä. Siis mä, tässä voisi joku tyhmempi nähdä siis korrelaation siihen, että mitä pidempään sä oot ollut muun TV:llä, niin sitä vähemmän sä runkkaat. Niin mä en usko, että tässä on minkäännäköistä korrelaatiota. Joo, ei. Mutta kyllä, koko sun muu elämästä menee ihan pitkin vittua. Mutta jos sä saat naisen. Niin, jos parisuhde on se, mitä sä haet elämältäsi, niin rekryatmuuntv.fi. Tää on hyvä kanava. Älä mene.